Chili, ile terve. Q&A. Mä oon tehnyt muutaman 2 tai 3 Q&A-videota. Ne on ollut, yksi ainakin oli siinä oliko 200 tilaajan spesiaaliyhteydessä. Aika paljon multa kysytään edelleen samoja kysymyksiä. Enkä oletakaan, että niinku uudet katsojat niin sanotusti kävisi jotain 2 vuotta vanhaa videota katsomassa. Niin silläpä niitä kysymyksiä tuleekin sitten samoja uusiksi. Niin, eli jos oot aikaisemmin nähnyt niitä vanhoja Q&A-videoita, niin sitten tulee osakseen samoja kyssäreitä, mutta yritin löytää nyt jonkun sen muunkin kysymyksen sinne, mihin en olisi vielä vastannut, mitä on kuitenkin kysytty. Noista syömishaasteista, mitä mulla jonkun sen verran, jokunen kymmenkunta videota varmaan löytyy, niin niistä on kyselty jonkun verran. On toivottu jotakin tiettyä, Hotwings-videota on toivottu. Siis Hotwings-videotahan mulla on, mutta siis tarkoitettu varmastikin sitä, että silloin, että syödään mahdollisimman paljon siipiä, mahdollisimman nopeaa. Ja on sitten jotakin muutakin toivottu, että millä pitäisi syömishaaste tehdä. Ja sitten on kysytty, että onko mä käynyt syöntikilpailuissa. En ole koskaan käynyt. Tuo kilpasyönti, tai siis ei, mun kohdalla ei voi puhua kilpasyömisestä, koska mä en ole tosiaan koskaan syönyt kilpaa. Mutta tämmöinen nopeussyöminen, niin sanotaan sillä tavalla, että mä oon keskimääräistä nopeampi syömään, mutta en ole niin nopea sitten, mitä nämä Suomenkaan huiput, Pynnösen Jesse esimerkiksi, niin en ole niin nopea syömään. Ja ennen kaikkea sitten se, että se kapasiteetti ei mulla riitä, että en pysty syömään määrällisesti, vaikka nopeudessa saattaisin pärjätäkin, niin määrällisesti en pysty syömään lähellekään niin paljon, että mun ylipäätään olisi mitään järkeä niihin kilpailuihin mennä. Ja lisäksi sitten tuo niin kuin nopeus, kilpasyöminen ei ole semmoinen asia, mikä mua niin kuin mä tykkään katsoa niitä videoita, mutta ei itseä henkilökohtaisesti silleen kiinnosta, että en jaksa alkaa treenaamaan sitten sitä kapasiteettia ja nopeutta silleen, että niin ennen kuin mä ylipäätään koskaan kilpailuihin voisin mennä. Eli en ole koskaan käynyt ja enkä tule koskaan käymäänkään kilpasyöntikilpailuissa. Mistä nimi Chili Ile? No, mun nimi on Ilkka. Kanava on chili-aiheinen kanava, niin Chili Ile sointuu mukavasti. Mitä chilejä on kasvattanut ja mikä on mun suosikki chili? Niitä onkin sitten paljon, mitä mä oon kasvattanut. En edes välttämättä muista kaikkia. Laitetaan tänne ympäri ruutua näkymään, että mitä kaikkia mulle äkkiseltään tulee mieleen. Ja suosikki chileistä, niin melkein vois sanoa, että sen enempi toista chiliä paremmaksi rankkaamman kuin toista, niin kaikki ne, mitä mä oon kasvattanut, niin oon kyllä tykännyt. Paitsi limon on ollut ehkä semmonen, mistä vähiten tykkäsin. Sitten näistä mun käessä olevista patteista on useamman kertaa kysytty. Niitä on luultu syyliksi, niitä on luultu implanteiksi ja ylipäätään on kysytty, että mitä patteja nämä on. Siis tuo on kysymys, mikä mulle tulee itse asiassa todella usein. Ei siis pelkästään videoilla, vaan ylipäätään jos mä menen johonkin uuteen, missä on uusia ihmisiä, jotka ei mua tunne, jos mulla on T-paita päällä, niin aina joku kyllä kysyy, että mitä nämä patit on. Mulla on siis näitä, ei pelkästään tässä käessä, mulla on näitä aivan ympäriinsä koko kehossa. On selässä on paljon, mahassa on siis ihan ympäriinsä. Ne on kasvaimia. Eli mulla on siis semmoinen parantumaton hermostosairaus, kun neurofibromatoosi. Aikas harvinainen, Suomessa on 1500 neurofibromatoosipotilasta. Jos vertaa vaikka esimerkiksi skitsofreniaa, niin Suomessa on yli 50 000 skitsofreenikkoa. En siis millään tavalla en tarkoita verrata näitä kahta keskenään, mutta siis sanoin sen takia, että ymmärrätte vähän sen suheluvun, että jos sanotaan, että 1500 neurofibromatoosipotilasta, että minkä verran niitä on. Eli siis parantumaton hermostosairaus. Tulisi liian pitkä video, jos rupiaisin kertomaan, että mitä se sairaus, minkälainen se on ja mitä se aiheuttaa, mutta käykää vaikka googlaamassa neurofibromatoosi, niin siitä löytyy, että minkälaisesta parantumattomasta hermostosairaudesta on kyse. Sitten varsinkin noilla syömisvideoilla, niin tuosta paukkeesta, mikä kuuluu, niin ne kuuluu ihan minun leuvoista. Mä en tiedä,
miksi mulla on leuat näin löystynyt, mutta se pauke, mikä kuuluu niillä syömisvideoilla, niin, tai ylipäätään siis myös ruokavideoilla, kun mä jotakin syön, niin se on ihan minun leuat, jotka siellä paukkuu. Siinä on minun pojan piirtämä kuva minusta, kun minä hypin trampoliinilla yhdellä jalalla. Tytön piirtämä kuva minusta. Isille lukee siellä S väärinpäin. Tämä on sitten semmonen hyvin henkilökohtainen tatuointi, Ouroboros. Eli kulkee koko kyynärvarren ympäri tuolta. Tuommoinen siis itseään syövä käärme. Ihan vanha moniselitteinen symboli. Täällä on sitten minun tytön piirtämä kuva itsestänsä ja pojan piirtämä kuva itsestänsä ja sitten aiheeseen liittyvä teksti. Jos laitatte Google Translatoriin, niin todennäköisesti saatte väärän vastauksen. Ja sitten uusimpana on minun pojan piirtämä kuva Super Mariosta, joka ilmenee tuoltakin kuin M-hattu siellä. Ja totta kai viikset löytyy myös Super Mariolta. Sitten mikä kamera ja mikä editointiohjelma mulla on? Editointiin käytän sellaista kuin Lightworks. On minun mielestä erittäin hyvä. Jopa se ilmaisversio on oikein hyvä ja riittää minulle oikein hyvin. Ja kamerana on Canonin Lecria HFM406. Ihan siis peruskamera, ei mikään huippu ja monipuolinen, mutta näihin minun videoihin riittää erittäin hyvin. Paljon kysytään sitten ihan chileihin liittyviä kysymyksiä. Siis suurin osa tietenkin kysymyksistä tulee nimenomaan chileihin liittyen. Sitten olipa se sitten idätyksen tai ylipäätään kasvatuksen. En ala niitä kysymyksiä käymään läpi tällä videolla, koska niitä on ensinnäkin niin paljon. Ja sitten se, että mulla kuitenkin löytyy sitten hirveän paljon videoita aiheesta. Ja joihinkin sitten pitäisi vastata sen verran pitkästi, että tämä video sitten niin vennys puolen tunnin mittaiseksi, niin joudun valitettavasti vähän sanomaan niihin kysymyksiin, että heitä, käykää katsoa niitä mun videoita. Kyllä niissä on suurimpaan osaan kysymyksistä, mitä on tullut chileihin liittyen, niin niihin on vastauksetkin siellä. Sitten paljonko mun sähkölaskut on? Vähän kuukaudesta riippuen, mutta sanotaan 15-25 euroa kuukaudessa. Ja kahden kuukauden välein, kun lasku tulee, niin sillä on vaikutusta tosiaan tommonen 30-50. Riippuu siitä, miten paljon niitä valoja sitten aina milläkin kertaa on päällä. Ja mitä muuta mä harrastan? Musiikkia. Soitan hyvin vähän itse kitaraa, mutta kuuntelen todella paljon musiikkia. Jonkun verran käyn keikoilla. Mulle on siis musiikki on mulle erittäin tärkeä asia mun elämässä. Ja salilla tulee jonkun sen verran sitten kanssa käytyä. Paljon sitten myös kysytään, että saako mulle laittaa privaviestiä. Niin kyllä saa laittaa privaviestiä. YouTuben kautta pystyy laittamaan privaviestiä. Mä kyllä ne jossain vaiheessa, en välttämättä ihan heti, mutta jossain vaiheessa kyllä niitäkin käyn lukemassa ihan, niin pystyy laittamaan mulle privaviestiä. Monesti sinne tulee semmoisia, jos on vähän hankalampia kysymyksiä, laajempia kysymyksiä, mitä ei siihen kommenttikenttään pysty laittamaan, niin sinne tulee semmoisia aika paljon. Kuva auttaa hirveän paljon, jos haluaa kysyä, että mikä mun chiliä vaivaa, mikä siinä on, niin kuva auttaa todella paljon. Niin laita joku kuvapankki, mitä netissä on ilmaisia vaikka kuinka paljon, niin laita se kuva sinne, laita linkkiä mulle privaviestille, niin se auttaa kovasti. Mutta suosittelen, että chilifoorumi.fi, tämä aito oikea chilifoorumi, kannattaa liittyä sinne, jos et ole liittynyt, koska sitä kautta saa todella hyvin tietoa ja sinne pystyy samalla lailla linkkaan kuvia ja siellä on paljon tyyppejä, joilla on paljon pidempi kokemus chilin kasvatuksesta kuin mulla ja siellä on porukkaa, paljon enemmän käy porukkaa, niin saat sitten pikkusen enempikin sitä näkemystä kuin pelkästään minun mielipiteen. Niin ehdottomasti sinne kannattaa liittyä ja laittaa viestiä, niin varmasti saat apua mihin tahansa sulla onkaan chilin kasvatukseen liittyvä ongelma. Toki sitten tuo Facebookin chilifoorumiyhteisökin, niin sitäkin kautta sitten saa aika lailla hyvin apua. Ja siellä jonkun sen verran samoja tyyppejä tietenkin pyörii, mitä sitten sillä foorumillakin. Ja sinne pystyy myös hyvin kuvia lisäämään, niin sitä kautta kannattaa ehkä mieluummin kysyä kuin multa sen takia, että sä saat useamman ja laajemman mielipiteen, eikä pelkästään sitä mun mielipiteen.
hirviä selitys. Yksinkertaisen kysymyksen saako mulle laittaa privaviestiä? Kyllä saa laittaa sitten, vaikka se ei välttämättä ihan silinkasvatukseenkaan liittyisi, saa multa kysyä privanakin jotakin. Edelleenkin saa laittaa mulle viestiä, saa laittaa kommenttia. Mä pyrin lukemaan kaikki ne kommentit, mutta joitakin kommentteja varmastikin jää sitten ohi silmän, koska niitä toisinaan on ruvennut tulemaan jo sitten niin paljon. Ja sitten jos sä johonkin oikein varhaan videoon kommentoit, niin se ei välttämättä mulle, kun siis YouTubehan ilmoittaa niistä kommenteista, niin se ei välttämättä niihin kaikista vanhimpien videoiden kommenteihin ei ilmoita sitä. Ja sitten kun mä sitä itse sellään läpi sitä niin kommenttifiidiä, minkä mä näen, niin mulla saattaa joku sitten kyssäri sieltä jäähän välistä, niin pyrin kuitenkin lukemaan kaikki kommentit, mutta jos en sun kommenttiin vastaa tai reagoi, niin todennäköisesti se johtuu siitä, että se on vaan mennyt mulla ohi silmän. Kiitti, kun katsoit video, ja tehdään Q&A-videoita mahdollisesti lisää, jos taas kyssäreitä tulee. Minä olen Chiliile ja ei se polta päästä. Kiitti, kun katsot video. Niitä löytyy lisää tuolla vasemmassa laidassa. Pitäisi näkyä muutama linkki ja kanavan pystyy tilaamaan tuolta oikeasta yläkulmasta. Kiitti ja seuraava video.